Oikein hyvää päivää taas kaikille. Nyt eletään hyvän matkaa jo tuossa maaliskuuta 2025. Mutta tämä video on kuvattu tuossa 2023 kesällä. Tämä on jostain syystä jäänyt tonne leikkuupöydälle tämä video. Niin pitää nyt kokeilla, saisiko tästä tehtyä minkäänlaista videota. Tämä oli semmonen ihan mielenkiintoinen projekti tuossa kaiken kaikkiaan. Tuossa just joutu ensin sukeltaa tuonne 2 metriä maanpinnan alapuolelle. Elikkä nuo Volvon renkaat on noin 2 metriä tuon maanpinnan alapuolella, että sen verran piti kaivautua tuonne syvälle. Tuossa meillä on niinku alkamassa tommonen jätevesipumppaamon vaihtotyö. Elikkä tuossa tuo betonikaivo, joka on tuossa pystyssä, niin siinä on vanha kellarin jätevesipumppaamo. Niin se nyt silloin jäi pois käytöstä, niin meidän piti sitten vaihtaa se tai asentaa se uusi pumppaamo tuohon vierelle ensin toimimaan ennen kuin sen pystyy purkaa. Elikkä tuossa vaiheessa nyt niin mä kaivan tuossa sille pumppaamolle sitä paikkaa. Se oli jonkun verran yli 5 metriä syvää kaiken kaikkiaan se pumppaamon pohja. Elikkä sinne se oli yli metrin se pumppaamo sitä vesijuoksusta sinne pohjalle. Ja sitten sen jälkeen tuli vielä betonilaatta, sitten vielä tuli tuo murskeariina. Tuossa näytöllä nyt joitakin numeroita näkyy tuossa. Muistaakseni se nollakorko on se viemäri vesijuoksu. Elikkä siihen tuli semmonen, olikohan 20-30 senttiä paksu betonilaatta ja sen alle tuli vielä murskepeti semmonen 30 senttiä ainakin. Niin, aika syvä kuoppa se oli. Tuossa oli onneksi tommoset tosi tommoset hyvät maat kaivaa. Että ne oli tommoset, että ne pysyy hyvin kasassa ja ei lähtenyt liian paljon se hiekka sortumaan. Tämä taisi olla isoimpia monttuja, mitä Volvolla pääsit kaivaa. Elikkä tuossa tämä viemäri, niin tämä tulee kellarista ja se menee tuonne pumppaamoon ja nuo vaakassa olevat putket, niin ne on käytössä olevia ja tulee noista ylemmistä kerroksista. Ne menee ihan painovoimaisesti tuonne kaupungin järjestelmään.
Mutta nuo uusittiin kaikki nuo viemärit myös. Tuonne tuli pohjalle semmonen ainakin 30 senttiä tuommoista 063 pursketta. Niin. Miltä se vaikuttaa korollisesti? Joo, tuossa kohtaa tuli tuo nosturiauto tonne. Niin, elikkä millä se sanoo korko? Eikö se saa alkaa ottaa asemin autoa? Joo, siinäpä se lähti betonilaatta menemään tonne kaivantoon. Se loppu Volvosta loppu ulottuvuus ja sitten tuo nostokapasiteetti kesken. Se olisi ollut tuo betonilaatta ja sitten tuo kone olisi ollut tuolla samassa montussa. Jos sitä olisi alkanut tuolla nostaa betonilaattaa tonne. Joo, korkeus sattui tuossa laatassa oikeaksi kerralla, niin ei tarvinnut alkaa sen enempää säätämään. Joo, seuraavaksi ihan oli tuo itse pumppaamon vuoro. Tuli tommonen muovinen pumppaamo. Tuon korkeutta en kyllä muista, että paljonkohan tuo oli. Mutta kyllä tuolla on tuolla aika paljon korkeutta.
Siinä on tuo nosturiauto. Aika kaukaa se tuo piti nostaa. Tai ihan hyvin sai nostettua. Joo, se tuo pumppamo ropaattiin tuohon betoniin sitten kiinni. Siinä oli tuossa pumppaamassa tuommoinen muovilaippa. Ja se laipan läpi laitettiin tuommoiset betonikiila-ankkurit. Siinäpä se alkas olleen ihan paikallaan. Ei lähde enää mihinkään. Vähän tuli vettä tuonne kaivannon pohjalle, niin meillä oli siellä murskeessa tuo uppopumppu. Tuo on ihan hyvä kätevä systeemi tuo, että upottaa tuommoisen putkenpätkä sinne ja siitä on helppo pumpata niitä vesiä sitten pois. Ja siinä näkyy tuonne kaivo sisällä. Tai pumppaamo sisällä. Joo, mä täytin tuolla murskeella tuo ensimmäiset, olisikohan se joku metrin verran, kohan se tuli mursketta. Siihen asti, että siihen tuli se viemäriputki. Ja tuohon tietenkin lätkäiltiin sopivissa kerroksissa. Voitais ottaa vaikka se nuppi tähän ja kärrylaatikon kanssa tulla vähän niinku tänne näin. Joo. Joo, anna tulla suoraan vaan. Kokeilepa siitä. Joo. Mä voin nyt ripistellä, kato sinne lisää. Saat ajaa kerralla sen sinne. Vai? Käy. Yllänkö mä, pitääkö mun laittaa pontilla? Vähän tulee pölyä mukana, mutta kokeilepa siitä.
Kiitoksia, mehän nyt vähän aikaa tässä pärjätään. No niin, hyvä on. Niin, mä voisin nakata tällä pontilla sinne kohteeseen suoraan. Vähemmän lapiointia. Joo, tämä ponttikauha on tässäkin asiassa tosi hyvä. Mihin kaajetaan? Tuollahan on reikä. Niin. Vieläkö? Ja nyt taisi tulla tekijöillä kiire tonne ruokatunnille, kun tuli noin paljon nopeutta tuohon touhuun. Joo, tuossahan ei olisi haitannut, vaikka tuo olisi tehnyt jollakin isommalla koneella tuon työmaa. Eikä tai tuon työvaiheen. Mutta ei ollut tuohon, että muita niinku koneita saatavilla, niin me sitten tehtiin tuolla, niin kyllä he saatiin hyvin tehtyä. Tuossa me tehtiin paljon muitakin hommia, mutta niistä mulla ei ole sen kummemmin otettuna mitään videoita. Joo, siinä päällä alkaisi olla ihan täyttöhomma ihan hyvällä mallilla. Siinä on uusi viemäriputki. Elikkä tuota putkia pitkinhän se menee sitten se likavesi tuonne uuteen pumppaamoon.
Joo, kyllä se nyt on pumppaamoa niin lujasti tuossa, että se ei ihan vähällä sieltä nouse ylöspäin. Ja nyt päästiin seuraavaan vaiheeseen, eli tuossa nyt hitsataan tuon muovihitsaamalla, tai hitsataan tommosia hitsattavia kulumia muutama. Tuo on se pumppaamon paineputki. Eli siellä laitettiin ensin nuo johot paikalleen ja sitten viivakoodin lukijalla luettiin tuo osa. Ja sitten se tunnistaa tuo kone sen osan ja paistaa sitä riittävän kauan. Eli tuohon menee virta tuohon osaan. Niin. Ja siellä on semmonen vastus. Ja se sulattaa tuon kulumaliittimen tuohon nuo liitokset. Niin se on niinku yhtä putkia sitten sen jälkeen. Ihan kätevä. Mutta tuo on kyllä kätevä. Siitä se lähtee tuonne kaivua kohden tuo putki. Kohta alkaa olleen tuo paisto valaamis. Joo, nyt ne voi ottaa nuo johot irti tuosta ja On se lämmin ainakin. On tuo. On kuuma se. On. Toimii. joo, tuossa sitä päästiin jo vähän täyttöhommiin. Tuossa oli tuo maaperä semmoista, että se pystyi hyvin lätkäämään perusmaata. Niin se aika pitkälle pystyttiin täyttämään noilla mailla, mitä tuossa oli kaivettu pois. Mutta jonkun verran siihen joutui ostaa myös uutta hiekkaa. Ei mahtunut kaikkia maa-aineksia läjittää tuohon tontille. Ja sitten sitä kaivannon pohjalta tuli sitä semmoista märeempää tavaraa, niin se ajettiin suoraan pois. Joo, sitähän vielä päästiin tänne ihan pinnalle. Tuohon jäi sopivasti mulle mursketta tuohon. Niin siitä oli hyvä tehdä semmonen ramppi. Niin sitä pitkin oli hyvä nousta sitten ylös. Joo, mä kaivoin ne purskeet sitä pois vielä tosta rampista, niin sai lätkätä sitten kerroksittain tuo koko kentän niin ei jäänyt semmosia tiivistämättömiä kerroksia sinne. Joo, tuossa alkaa olleen kytkentähommat niinku käynnissä. Elikkä tuo
laitoin tommosen liukumuhuvin. Sitten vähän tuossa mallaili sitä tuohon paikalleen. Ja tuo osa pitäisi saada vielä tuohon joo, tuo liukumuhuvi on kyllä ihan kätevän tuossa tuommoisissa liitoshommissa. Onkohan se siinä? Elikkä nyt se on vanha viemäri tuonne laskee tuonne uuteen pumppaamoon. Joo, elikkä tässä tämä viemäri, niin tämä on ylempien kerrosten viemäri. Ja se menee ihan niinku painovoimaisesti tuonne kaupungin järjestelmään. Elikkä me uusittiin nämä viemärit samassa remontissa niin samalla kerralla uusittiin. No nuo rauhat vähän kiinni tuossa. Ihan leikon pitkät on nuo rauhat. Aivan mahdoton. Oo. Niin joo. Joo, tuossa kohteessa tehtiin kokonaisuutena niin salaoja remontti. Ja sitten siihen uusittiin paljon noita. Niin, käytännössä oikeastaan kaikki jätevesiputkistot uusittiin, mitkä oli tuossa talon ulkopuolella. Ja tehtiin paljon erinäköisiä työvaiheita tuossa.
Joo, siinäpä ei vanhasta pumppaamasta oo enää kuin muisto vai. Se tiivistettiin ja lätkättiin tuo ja päästiin jatkaa noita täyttöhommia. Tuonnehan seinän viereen tuli sokkelin tuo patolevy ja sitten tuli tuo pystysalaoja. Elikkä tuo pystysalaoja on tuo ihan tuommoista 6-16 sepeliä. Elikkä se lähtee ihan sieltä allalta asti sieltä salaoja sepelistä. Elikkä salaoja putkiko tulee, niin sen ympärille tulee sepeli. Niin se sepeli jatkuu tuohon ihan liki maanpintaan asti. Se erotetaan tuo pystysalaoja tuosta täyttöhiekasta niin tuolla suodatinkankaalla. Elikkä silloin täyttövaiheessa pitää vaan vuorotellen täyttää. Välillä laittaa sepeliä ja välillä laittaa kaivuumaata tai hiekkaa. Se on vähän työläs, mutta kyllä se ainakin pysyy seinänvieri kuivana sitten. Se vesi valluu nätisti tuosta sepelissä niinku alaspäin. Mutta niin se vaan isokin kuoppa rupeaa täyttymään, kun rupeaa vaan täyttämään, niin kyllähän se sitä pikkuhiljaa täyttyy.
On niinku edellisellä videolla näkitte, niin mulla ei oo enää tätä Volvoa työkoneena. Eli mullahan vaihtui se liipperi. Ihan kyllä mielenkiintoilla innolla ootan kesää, että pääsee sitäkin ihan kunnolla oikeisiin töihin. Tämä talvisaika on vähän semmonen ollaan me nyt ollut koko ajan töissä, mutta ei se ihan samanlaista oo kuitenkaan mitä se on kesällä. Mutta kyllä sitä kesällä on paljon enemmän sitä peruskaivuutyötä ja kaikkia asennushommia. Mutta on sillä ihan saa olla hyvillä, että ei oo tarvinnut mitään lommautuksia tässä. Ei oo tarvinnut olla lommautuksella, että ei oo mitään pakkolomia ollut. Tuo Volvo jäi meille talloon. Elikkä se on ihan jokapäiväisessä ajossa vieläkin. Mutta minä ite kerkesin ajaa siihen semmoisen noin 8000 tuntia. Se nyt se meni työkaverille käyttöön vielä ja kyllä mä uskon, että sillä tekee vielä monet työmaat. Kyllä se oli aivan hyvässä kunnossa vielä. Ja hyvä kone. Hyvä kone ja hyvä kalusto siinä mukana kulkee. Mullahan itellä tässä vaiheessa ei oo vielä sen liipperi kaikkia kalustoa. Tästä tässä pikkuhiljaa hommataan. Ja peräkärry siihen on tulossa myös niinku tässä lähitulevaisuudessa. Mutta joo, alkaa tämä video lähenee tuossa loppua. Mutta kiitoksia kun kahtoit tämä video. Laita kommenttia mitä tykkäsit tästä ja saa sitä painaa peukalonappia ylöspäinkin jos oli sun mielestä hyvä video. Mutta kiitoksia, niin palataanpa ensi kerralla asiaan.